ensi vuoden, tänä vuonna vielä 98, mutta siitä mä lasken enää. Jäsenlehdellä on merkitystä kyllä. Vaikka meidän jäsenet kyllä, meillä on verkossa yli 150 000. Kiitoksia oikein paljon Ansalista. Saksalaista lollipop-tuotantoa. Sitä aika hukkaa osittu mukana, kun vielä tuli humppaa, mutta nyt asia korjataan ja lähdetään käymään tuolla. Tuo Jonka tuossa innostui vetämään, niin hän jatkaa. Mennään tuonne Kannakselle, Hiipun ja muistamaan. Se oli vielä kauppias. Töihin teille tarvitsee tähän valtavasti renovaatiomäärä. Sitten kun alan töihin. Kuulin kausien markkinoilla. Sitten ei ole tuttaret.